Ei saa kuitenkaan palloa haltuunsa, nyt tulee Paahara syöttää Siikolta ja nyt lähtee Latonen vauhtiin. Latonen väistö vastassa, Latonen levittää ne oikealle, Markkanen Koivisto edessä, Markkanen kääntää oikealle, Markkanen laukoo, torjutaan palloja peliin. Pallo keskialueella, siinä taistelee hyvin SJK ja pääsee etenemään, Oliver Gynäs vapauttaa sieltä Tessin Limiä ja Tessin Limi siinä paikka, mutta ei saa laukausta aikaiseksi, hyvin tulee tuohon. Markkanen prässää nyt Miguel Rodriguezia. Väistö hienosti pelaa, mutta hyvin tulee siihen Hannas Voivaliin ja nyt on mahdollisuus Knistonilla. Voivaliin vasemman jalan keskitys, boksiin siinä on Sar, mutta ulkosyrjän laukaus epäonnistuu. Ihan pääsen Latonen palloon, hyvä purku siellä Gynäsiltä. Ja nyt mennään taas vauhdilla, Tessilimi Rasimus vastassa, Sukundainen perässään, Honkola hakee takaisin Tessilimille, Tessilimi laukoo ja siinä ei tolppaa pallo pelissä. Takamäki, saako selvitettyä, saa, oi herranjestas. Jatkaa eteenpäin Voivalinille. Voivalin, Arma kuitenkin hyvin suojaa hänet pois tilanteesta, Arsalo jatkaa takaisin Armahille. Honkola upeasti antaa pallon mennä siitä Rasimuksen längistä. Honkola laukoo ja pallo jää peliin, vieläkin Honkola ja tolpa kautta sisään. Siinä tulee ottelu avausmaali, 25 minuuttia. Eemeli Honkola pienten kimmokkeiden kautta ja tolpan kautta pallo maaliin. Vierasjoukkue aloittaa vahvasti ja tällä kertaa tolppa suosii. Vain muutama minuutti sitten Gynäs pisti tolppaan ja tällä kertaa Honkola pistää tolpan kautta sisään. Medo. Voivaliin. Latonen. Sukunda vasemmalla. Sukunda keskittää. Palloja siihen boksiin. Medo. Pääseekö laukumaan? Medo vieläkin. Medo vasemmalla pikku chippy. Yllättävän haastava laukaus, mutta hyvin sen hoitaa Miguel Rodriguez ja Rasimus nyt on paljon aikaa. Siirtää siihen topparikaverille, joka levittää sitten Medolle, joka on nyt vähän enemmän tässä vasemmalla. Sukundakin nyt tuossa sivurajassa, Sukundalle se pelataankin. Sukunda vasemmalla keskisessä on hyvä ja Markkanen nousee, mutta ei saa puskua kohdistumaan tolppien väliin. Hienosti rakennettu tilanne keltapaidolta ja se sytyttää yleisöä mukaan tähän. Väistö laittaa nyt pitkän avauksen. Rasimus. Tessilimi. Honkola nyt Rasimus vähän vaikeuksissa. Honkola saa pallo itselleen. Tulee sieltä oikealta. Mitä tekee Honkola? Keskittää ne boksiin ja siellä on lähellä maali. Mutta Takamäki pelastaa sieltä maaliviivalta. Knistonin päävalmentaja Joonas Rantanen, 36-vuotias. Solmi 2-vuotisen sopimuksen 2021. Katsotaan tämä tilanne nyt, sieltä tulee Gnistan ja Sar blokataan, Sar vieläkin, sekin blokataan. Oi hyvänä aika, siinä oli lähellä, nyt mennään toiseen päähän, sieltä lähtee Gynäsin pallo sinne Honkolan suuntaan. Rasimus vieressä, Honkola boksissa. Sieltä nousee Tessilimi oikealta, sinne palloa pelataan ja siinä mikä haltuunotto, mutta viimeistely ei vieläkään. Tänään kuinka mones paikka Tessilimille, mutta ei vaan saa maalia kohti sitä laukausta. Tässä vielä hidastus tuosta, upea. Ei saa nyt pidettyä palloa joukkueellaan ja Mabinda heittää Medolle. Kabashi. Latonen laukoo! Ei, mikä laukaus! Joakim Latonen! Kauden 19 maali, ykkösen maalikuninkaalle. Juuri kun ensimmäisellä puoliajalla sanoin, että ei ole vielä päässyt kokeilemaan tänään maalia, niin mitäs sitten? Heti toisen puoliajan alkuun hirveä pyssy sinne vasempaan nurkkaan. Kukicci. Hyytinen nyt on ahdasta siellä SJK:lla, mutta niin on myös Kasperi Liikosella. Ei saa siinä pelottua palloa omille. Arsalo, hyvä läpisyöttö, Honkola! Honkola laukoo ja Honkola päivän toinen yllättää siinä Jiri Kosken etunurkkaan vasurilla. Kova veto matalana ja siinä Honkola tuulettaa illan toista osumaansa. Siinä meni niin kuin oppikirjaa päinvastoin, kun on sanottu, että läheltä kova ja ylös, niin
Honkala päätti vetää läheltä kovaa ja alas. Nyt haetaan Tessilimiä pitkästä aikaa. Pääseekö Tessilimi palloon? Kyllä pääsee siinä Rasimus vieressä. Mitä tekee Tessilimi? Kaventaa keskelle. Vasuri Tessilimi vasemmalle jalalla hakee. Vielä kääntää oikealle Tessilimi. Ei herranjestas, se yrittää siellä vielä koskea peipata ja pallo on vieläkin pelistä. Honkala, onko siinä hattutemppu? Ei ole. Ja 5 minuuttia lisäaikaa. 5 minuuttia vähintään pelataan vielä. Se on runsaasti aikaa tehdä maali. Sinne tulee palloboksiin Toloselta. Liikonen. Saako pidettyä pallon kentällä? Kyllä saa. Rintamäki vastassa. Liikonen. Mitä tekee Liikonen? Taas askelharjoituksella mennään. Vasemmalla keskitys. Tulee boksiin. Markkanen ottaa rinnalla altuun. Vieläkin pallo siellä. Ja sieltä Takamäki noussut boksiin, mutta Takamäen laukaus ei ole toivottua luokkaa. Ja viimeisiä mahdollisuuksia Gnistanilla tulla tasoihin ja viedä tämä ottelu jatkoajalle. Tai 2 jatkootteluun, 15 minuutin jatkootteluihin. Mutta se vaatii nyt Gnistanilta maalin ja tuleeko se tästä? Ehkä jopa viimeisestä tilanteesta, mitä tänään nähdään tällä kaudella Gnistanilta. Sieltä lähtee palloboksiin, Rodriguez pomputtaa ja siellä tulee maali! Ei ole totta! Siellä tulee maali! Kasper Liikonen tekee tasoituksen. Millä peliajalla? 94,5 minuuttia kellossa. Ja Gnistan on mukaisin takaisin ottelussa mukana. Voi hyvänen aika. Siellä näytti jo, että Miguel Rodriguez sai tuon kulman haltuunsa. Mutta sitten pomputtaa sen verran, että irtopallo pääsee tuikkaamaan Liikonen maaliin. Katsotaanpa uusiksi. Siellä Miguel Rodriguez harpoo pallon kanssa. Pallo osuu siellä Paanasen käteen ja siitä sitten Liikoselle, joka pääsee tuikkaamaan tuon irtopallon maaliin ja näin. Ottelun varsinainen peli aika päättynyt. 2-2 ja kohta meillä on edessä vielä 2x15 minuutin jatko-otteluita ja jos sieltä ei löydy ratkaisijaa, niin tämä menee rangaistuspotkukilpailuun. Ei ainakaan vielä ole tässä jatkoajalla nähty tai jatko-ottelussa vaarallisia maalintekoyrityksiä. Arsalo, Tessilimi, tällä kertaa nyt vasemmalla puolella. Tessilimi lähtee nousuun, Tessilimi vasemmalla. Tessilimi, valelaukaus, kavennus keskelle ja upeasti puolustaa tuo kyllä Toni Takamäki. Aivan oppikirjan mukaisesti tuon tilanteen. Nyt on siellä Rodriguez potkaisee ohi pallosta. Voi hyvänen aika! Ja se on maali! Mamadou Sarr, nyt käy kyllä paha kämmi. Aivan järkyttävä kämmi Miguel Rodriguezille. Ja aivan ilmaisesti pääsee Mamadou Sarr viimeistelemään tämän illan 5. maalin ja Gnistanin 3. maalin. Siellä Miguel Rodriguez kentän pinnassa todella pettyneenä. Katsotaan vielä hidastuksesta. Siinä Oskari väistö suojaa ja Miguel Rodriguez potkaisee ohi pallosta ja Mamadou Sarr pääsee käytännössä juoksemaan pallon maaliin ja näin. Tää vähän liikaa käsiä ja tulee selkäpäin. Paananen lähettää heti Arsalon suuntaan lyhyen syötön. Ataraa boksissa, laukoo, torjutaan. Todella nopeasti siinä loi hyvä maalipaikan SJK tuolla. Katsotaan pelaako tänään ensimmäisen kulman lyhyenä, kyllä pelaa. Siellä pallo vieläkin Liikosella, jotenkin pääsee murtautumaan boksiin. Liikonen laukoo, Rodriguez torjuu. Pallo jää Toloselle ja Tolonen. Siinä saattaa olla niitti. Siinä saattaa olla tämän ottelun niitti. 4-2 Maxim Tolonen. 2,5 minuuttia jäljellä. Gnistan 4-2 johtaa. Ja murtuuko tuossa SJK Akatemian selkäranka nyt lopullisesti? Olivat niin lähellä ottaa sen ensimmäisen keskenäisten otteluiden kiinnityksen, kun oli hävinneet 3 aikaisempaa tällä kaudella ja se oli sekunneista kiinni ensi viikon aikana. Jälleen keskitys boksiin, Jiri Koski nyt pomputtaa vähän siinä palloa ja nyt käy tunteet kuumana. Siellä Koski käy tönimässä Tessilimiä. Oho, nyt siellä todella kuumana käy Jiri Koski tässä ja nyt sinne kertyy myös tuomaristo ja avustava tuomari. Viedään ja odotellaan, että Gnistan pääsee juhlimaan ja siitä vielä kortit molemmille ja siitä tulee Tessilimille punainen kortti 2 varoituksen myötä.
Katsotaan ainakin varmaan Joonas Rantasen haastattelu ja jonkun pelaajan haastattelu, ja se on siinä! Gnistanin toivo elää! Gnistanin toivo elää Veikkausliiga paikasta! Ja se jatkuu ensi viikolla IFK Mariehaminaa vastaan. SJK Akatemia pelasi kyllä ihan huippukauden. Todella lähti käytännössä jokaiseen otteluun altavastaajina. Ja niin vain raivasi tiensä aina tänne välierään asti. Ja voivat olla erittäin tyytyväisiä tähän kauteen, vaikka se päättyy totta kai kyyneliin. He säilyttävät paikkansa ensi kaudella uudessa ykkösliigassa.